Hei, tänään vertaamme kahta suosittua työkalua, WordPressia ja Astroa. Autan sinua valitsemaan sopivan verkkosivun yrityksellesi. Verkkosivulta vaaditaan paljon. Sivun täytyy toimia erittäin nopeasti ja olla turvallinen jokaiselle kävijälle. Asiakkaat poistuvat nopeasti, jos sivu on hidas. Lisäksi uudet lait vaativat, että sivusto on turvallinen ja helppo käyttää kaikilla laitteilla. WordPress on vanha ja tuttu työkalu, mutta se voi olla hidas ja vaatia paljon huoltoa. Astro on uusi ja moderni vaihtoehto. Se tekee sivuista automaattisesti erittäin nopeita ja turvallisia. Kun vertaamme näitä kahta, ero on selvä. Astro on nopeampi ja valmiiksi suojattu. Sen ylläpito on niin helppoa, että voit asentaa sivun ja unohtaa sen. Sivuston koolla on suuri merkitys. Astron tekemä sivu on jopa 10 kertaa pienempi kuin WordPress-sivu. Pieni sivu latautuu heti myös huonolla verkkoyhteydellä. Muista, että hidas verkkosivu ei ole vain ärsyttävä. Se estää yrityksesi kasvun, koska hitaus karkottaa asiakkaita. Haluatko yrityksellesi nopean ja turvallisen sivuston? Autan sinua valitsemaan parhaan tekniikan. Käy osoitteessa digisolutech.fi ja ota yhteyttä.